Ja tervetuloa Hannan Lankakasan YouTube-kanavalle. Edellisestä kerrasta on vierähtänyt hetki, mutta sehän on mulle aivan tyypillistä. Otetaan vähän verhoja sivuun. Eli tänään on sunnuntai 10. päivä maaliskuuta. Viimeksi mä kuvasin ihan joulukuun viimeinen päivä, eli tammi-helmi. Vähän reilu 2 kuukautta. Ja sitten toi raapimisääni kuuluu tosta ovesta, kun joku mun armoista kissoista haluaa taas tänne just nyt. Saa luvan haluta, mä en nyt päästä tänne ketään. Mitä on tapahtunut viimeisen 2 kuukauden aikana? Ei yhtään mitään. Tai no, sairastanut, ollut töissä, ollut superväsynyt niin kuin mä aina oon. Aina on ollut jotain ja mitään en ole tehnyt. Tai siis oon mä neulonut, mutta siis muuten en ole juuri mitään tehnyt enkä mitään missään käynyt, kun se on vissiin tää ikä, joka tuo tämmösiä kaikkia ihmeellisiä, ylimääräisiä kremppoja. Niin no se tapahtui. Mä tosissaan taas muutuin vuoden vanhemmaksi. Niin sitten on sen jälkeen tullut kaikkea ihmeellistä lihasjumeja ja lonkkakipuja ja onneksi ne on kaikki ollut vähän semmosia hetkellisiä, että ne on sitten mennyt ohi, mutta siis ei mitään ihmeellisempää ole silleen tapahtunut. Tyttäreltä sain kyllä ihan superihanan lahjan. Mä en siis yleisestikään hirveästi juhli mulla synttäreitäni. Se on joku, ei niitä ole ikinä oikein kukaan halunnut juhlia, enkä mäkään sitten ole yrittänyt väkisin juhlia kenenkään. Paitsi sitten taas niinku vähän vihjaluomille lapsille, että äitillä on tänään synttärit, että vois. Mutta joo, mä sain tämmösen kortin mun tyttäreltä. Hän on ihan itse yrittänyt väkertää siihen virkkuukoukun. Mun mielestä se on aika symppis. Hän on kuitenkin, no täyttää tässä kuussa 20. Sain tämmösen kortin. Tää on vähän niinku lahjakortti. Elikkä hyvää 43-vuotis syntymäpäivää. Tällä kortilla pääset valitsemasi ajankohtana 2 päivän reissulle Tallinnaan shoppailemaan lankoja täydellisen tyttäresi kanssa. Aika täydellinen lahja. Olemme päättäneet, että me lähdemme elokuussa. Olisi tarkoitus mennä, kun siellä on vielä nättiä ja näin, mutta ei ole vielä reissuja varattu, eikä mulla kyllä ole mitään semmoista henkilöllisyystodistusta tai passiakaan, millä mä pääsisin niinku reissaamaan tuosta rajan yli yhtään mihinkään. Mutta tämmöstä kivaa on tulossa. Kohta se on. Mä niin odotan sitä. Minusta ei ole vielä ainakaan, nyt kun kuvaan, niin kukaan ei ole informannut minulle, että minusta tulisi mummi. Odottelemme kyllä kovasti. Laskettu aika on 12 päivä, 8 päivä, 12 päivää. Siis mä oon ihan sekaisin aina siinä lasketun ajan kohdalla, mutta odotellaan jo hirviinnoissamme. Ja varmasti sitten taas sielläkin odotetaan jo kuulemma aika tuskainen oloon. Mennään. Ei saa nukuttua öitä eikä mitään. Hämärä muistikuva tämmöisestä asiasta. Mutta joo, sitä odotellessa. Niin. Kuuluuko mitään muuta? Ei. Tai no joo, tässä on. Joo. Kuuluu sen verran, että odotan perjantaita 17.5. kuin kuuta nousevaa. Olen ostanut junaliput jälleen Joensuuhun. Menen sinne taas Pauliinan tykö viettämään viikonlopun ja hotelliviikonlopun ja sit mä taas kaivelen nokkaani koko ajan. Tai hieron sitä. Mutta siis joo, sinne on menossa taas sitä odotellessa. Katsotaan. Siihen on vielä hetki aikaa, mutta onneksi tämä kevät niin kuin menee sille vähän niin kuin sama kuin odottaa sitä elokuuta, kun kuuta nousevaa.
Niin joo. Sinne olen siis menossa. Sitä ennen sain tuossa extemporeidään eilen. Soittelin Anapille, että lähteekö hän minun kanssani Turun käsityömessuille viikon päästä. Eli onko se... Tänään on 10. päivä. Nyt 16 jotain. No anyway, viikon päästä lauantaina ollaan menossa sinne. Sitä odotan kanssa. Kauhean kiva. Ainoa mikä harmittaa, kun kattelin esiintyä, tai siis näytteillä, tai noita, no anyway niitä, ketä siellä nyt onkaan myymässä, myyjiä, niin hirveän vähän on Turun käsityömessuilla lankaa. Vähän ei ehkä pettunut. Mutta se mistä olin iloinen, niin mä oon tässä viime aikoina kattellut Villavanttuut. Hänellä on siis verkkokauppa ja noin. Ja mietiskelu ostamista, mutta sitten kun mulla on vähän ollut tämmönen, että mä oon viime vuosina ostanut hyvin paljon lankaa, siis tasan tarkkaan silleen, että mä oon päässyt hypistelemään. Niin he on siellä, niin mä pääsen hänen tavaroitaan hypiskelemään. Ja Lakihoumeni Arsso on siellä kans. Hänet mä kytäisin Tampereen messulta jotain jostakin. Näin hyvin mä muistan mun varastoni. Niin. Mutta oli siellä muutama kuitenkin semmonen. Ja mä nyt hirveästi haluaisin jostain syystä suomalaista villaa hamstrata varastoihin ja ruveta hulluna neuloon niistä, mutta koitan nyt hillitä himon ja hallita halun ja todennäköisesti homma lähtee taas lapasesta messuilla, mutta ihan sama. Oliko jotain muuta? Ei. Ei. Joo. Ei. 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 Puhua papatanko mä taas vähän nopeasti? Varmaan. Ei se mitään. Tänään ei ole kahvia, tänään on vettä. Olen juonut niin paljon kahvia viikonlopun aikana, että mulla on semmoinen orastava päänsärkykin tuolla. Joku sanoi, että kahvi vie päänsärky pois, mutta mulla se nyt ei näköjään toimi. Tai sit mä oon nukkunut huonosti tai jotain. Ihan sama. Että tämmönen alkuvuosi puhdasta koomaa neule kädessä. Siis mähän nukahtelenkin nykyään ihan istualleen. Mutta mä syytän siitä mun työtä, koska mä en ole ikinä ollut oikein semmonen ihminen, joka pystyy heräämään aamulla joka päivä 5 päivänä viikossa 5:30 kuukaudesta toiseen, viikosta toiseen, vuodesta toiseen. Mutta kun tämänhetkinen työ on sitä, että herätään aamulla 5:30 ja mennään 7 töihin. Niin. Joo. Mutta ei mitään. Lopetetaan nurina ja narina. Elämässä on kaikkea kivaa. Kevät tulee. Vaikka mä olen sen miljoona kertaa sanonut, että minä en tykkää niin keväästä, enkä kesästä, enkä mistään, koska on kuuma, mutta on se silti. Nyt mun elinaikana ei hirveästi ole ollut tämmöisiä talvia, mitkä on alkanut marraskuun alussa ja jatkunut niin kuin koko tämän niin kuin vuodenvaihteen. Niin ehkä mäkin vähän alan jo kyllästymään siihen. Mutta on ollut, mä oon tykännyt talvesta silti. Okei, jatketaan. Tämä on käsityöaiheinen YouTube-kanavani, jospa mennään sitten niihin käsitöihin. Ja aloitetaan heti siitä, mitä minulla on päällä. En tiedä, no ehkä tästä pääntiestä ja tästä yläosasta ei niin tunnista, mikä tämä on. Mutta tämä on pitkään, hartaasti ja verta ja hikeä vuodatettuna neulottu, vihdoinkin valmis Still Light tunika, Veera Välimäki. Nyt mä teen omituisuuden ja nousen ihan oikein ylös. Mä olen tehnyt tähän tilankin. Elikkä se on ready. On taskut ja kaikki ja on pingotettu. Tosin täällä on tämmönen, en ole päätellyt. Ei häiritse siellä. Ei tästä nyt kauhean hyvin näy. Tää on ihan tämmönen kiva. Tää on sillä
isoimmalla koolla tehty, isommilla vähän isommilla puikoilla, mutta ei tästä nyt niin pahasti läpikään näy. Ja jotta mä sain langat käytettyä kokonaan, niin toivottavasti se ettei kauheasti vilku, niin tein tosissaan vähän pidemmän resorin tuohon. Ja tätä on siis neulottu kun Iisarikkiin kirkkoon. Mä vuoden ja 11 kuukautta. Hihat neuloin 2 otteeseen, molemmat hihat 2 otteeseen. Eli olen tähän paitaan neulonut 4 hihaa. Hirveät pojat, mutta niistä tuli, on se vähän, tää oli jo siis tosi ahkeras käytössä. Tää oli just hyvä nyt. Sopivan lämmin, ei ole tarvinnut hirveästi pukeutua päälle, vaikka on ollut pakkasta ja sit näin. Mutta kyllä kannatti. Lankaa jäi ehkä metrin verran. Mulla oli tätä vissiin 450 grammaa tämän paino. Tarkistetaan. Multa sitä muuten tuossa kysästiin, että mitä tää mun mahtaa mennä lankaa. Ei, mulla on ollut vähän päälle 550 grammaa mä oon kuitannut. No, en oo viittinyt ihan grammalleen. Sen verran mulla on ollut tätä lankaa, eli 11 kerää. Langana on siis Tropsin alpakka, niin kuin ohjeessa. En mä tiedä, onko tästä nyt kaikki tietää tämän varmaan, ehkä mahdollisesti. Tää oli ainakin yhdessä vaiheessa hypetetty ohje. Koot siis loppu, tosissaan ei mun rinnan ympärykselle, ne ollut sopivaa kokoa, mutta olisiko se ollut niin, että olisi pitänyt tikuttaa 3 puikoilla? Mä tikuttelin tämän 325 puikoilla. Jossain kohti mä jouduin ottamaan, kun tää oli tosi pitkään telakallakin, niin mä jouduin vaihtaa puikkokoon 3,5, koska mulla oli vähän käsiala tiukentunut, että mä sain sen. Ja piti vähän purkaakin, mutta kyllä täällä itse asiassa tuntee sen, että mulla jossain tuolla helman kohdalla on vähän tiukempi käsiala. Sitten mä oon vissiin tehnyt tämän loppuun 325 puikolla, koska täällä tuntee. Mutta se ei näy, se on pääasia. Ja se on valmis. Ja siitä ei tullutkaan rönttömekko, vaan siis olen ihan julkisesti tuolla juoksennellut tää päällä. Mikä? Yeah. Ja tää väri. Ai että, mä rakastan tätä väriä. Sitten jatketaan. Seuraavaksi valmistuneet on jopa lapaset, joita ei ole muuten käytetty kertaakaan. Variaatiolapaset, palmikkoa. Tän suunnittelija oli Ronja Södersved. Mut miten? En mä tiedä. Anyway. Mutta tää on Novitan malli. Tää löytyy siis Novitan nettisivuiltakin, mutta sitten tää on myös julkaistu ekan kerran niin Novita talvessa 4. Numero 4 vuonna 2022. Nämä on tosi kivat. Mä tykkään näistä palmikoista ihan sikana. Lankana tässä on Sandeskarnin perkyntti. Ja joo. Väri on kullanruskea. Joo. No, on ensi vuodeksi sit valmiina lapaset. Ellei sit, niin en tiedä, ellei nämä jollekin lahjaksi. Mut joo. Mä aina välillä mietin, että minkä takia mä en neulo palmikkoa, koska se ei siis ole mitenkään kauhean vaikeaa ja mä tykkään palmikoiden neulomisesta. Se voi olla, että se on se joku kaavioiden seuranta. Mutta olen siis tänä vuonna korjannut tämän palmikkoneulospuutoksen, koska sitten seuraavaksi valmistui. Mun piti neuloa, kun Novitalta julkaistiin se variaatiosukat. Mun piti ne neuloa, mutta joku siinä ohjeessa tökki ja lätki ja vastusti. Neuloin sitten ihan tämmöiset toiselle sivulle tehdyt palmikkosukat. Toisella puolella ei ole mitään. Tää on niin kuin vähän vihjaa, että
niitä pitäisi tulla ulkosyrjälle. On siis parikin. Ja tässä mulla on mikä kaupunkilangan kivijalka, eli nämä on sitä 7 veikan vahvuutta. Tämä muuten pikkasen on muuten livenä tummempi tää väri. Ei se ole näin vaalea, mutta tuolta tulee taas toi aurinko. Ja kun mä tykkään kuvata auringonvalolla, tää on oikeasti tummempi. Oltaisiko me täällä? En mä tiedä. No anyway, en mä jaksa tapella tämän kanssa, koska mä inhoon noita keinovaloja ja sitten toi luonnonvalo on kivempi, mutta toki se sitten tekee just tätä, että värit ei näy niin oikein. Mutta tumma violetti ja palmikkoa. Ja palmikkoahan ei lopu siihen, mutta se ei ole valmis vielä. Sitten mä myös mietiskelin sitä, että minkä takia mä neulon kirjoneuletta kauhean vähäsen. Niin minäpä sitten. Näistä on kyllä itse asiassa nuo kaikki palmikot ja nämä kirjoneuletkin, nämä on vähän niin kuin kurssijuttuja, kun niitä on käyty siellä läpi. Näitä sukkia ei ole viimeistelty, vaikka nämä on jo tovin ollut valmiina. Niin neuloin tämmöiset kirjoneulesukat. Tämä on ilmainen ohje netissä ja suunnittelijana on ollut Annika Levänen ja ohjeen nimi on tosissaan Hilma. Ja sitten huomaatteko, täällä on tiimolaisen kantapää. En tiedä mikä minua vaivaa. Mulla on nyt toisetkin sukat tulossa tiimolaisen kantapäälle. Nää on jotain. Niin. Ja sit siellä on palmikkoa resorissa. Kato. Mä oon ollut ihan villi. On palmikkoa ja kirjoneuletta samassa sukassa. En ole siis ihan täysin tyytyväinen tähän. Tää kirjavalanka täällä on Novitan Polarista, joku sinivioletti väri. Ja sitten tää ruskeen harmaa, mikä tää nyt onkaan. Tää on niinku vähän ruskea, mutta sit se on myös harmaa. Ja, niin, eikö se silloin ole ruskean harmaa? Niin tää on joku siis mulla hyvin marinoitunut, kuten tämä Polariskin. Tätä ei vissi ole saanut moneen vuoteen väriä. Niin, tää on joku Novitan suomalainen sukkalanka. Oliko se niin? Joo, nimi on Novita suomalainen sukkalanka. Mä en tiedä, onko tätäkään. Mä oon ostanut nää joskus 10 vuotta sitten yli. Stashbuster! Joo, niin. Mä vähän järkytyin. Tässä on akryyliä. Siis tässä ruskean harmassa. Siinä on villaa, polyamidia ja akryyliä. No, vähän se tuntuukin semmoiselta höndältä. Mutta käytetään ne pois. Turha niitä roskinkaan heittää. Ei ole mun suosikkijuttu toi akryyli, mutta joskus silloin vuonna nakkia kivi, kun ei ole niin ollut. Siis nämä on niitä ihan alkupäässä hankittuja lankoja. Niin. Ja sit kun en mä enää edes nykypäivänä, siis silloin joskus kun mä aloitin, niin mä en voinut ikinä kuvitella neulovani sukkaa 225 puikoilla. Ei ole enää mikään ongelma. Nykyään on ongelma enemmänkin neuloin näillä niinku näitä tosi paksuja sukkalankoja. Toki sukathan tulee tosi nopeasti. Nää tarvis vielä viimeistellä, mutta kyllä ne sitten ehtii. Sitten päästään siihen tulevalle mummin murulle. Mä neuvoin tämmöisen ihanan, pienen, söpön. Ankers on siis. Suunnittelijana Petiteknit. Kattokaa miten pieni, siis ihan kuin taisi nukelle. Nukevaate. Tää on siis koossa 0-2 kuukautta ja koska vauvan pitäisi syntyä maaliskuussa, niin en viittinyt tehdä isompaa, ettei sitten, kun ei se varmaan sit syyssä. On niin pieni. Ja Ankers valikoitu ihan sillä, että kun mummillakin on Ankers-paita, no pitäähän vauvallakin olla. Tää on niin söpö.
Tää on niin söpö. Ja kattokaa, kun noin napitkin on tommoset vähän tommoset. Sopii siihen. Se on niin söpö. Se on niin söpö. No joo. Tässä mulla on lankana joku kans hyvin maritonoitunut TT Helmi. Mut ostin itse asiassa justiinsa TT Helmeä ja sit huomasin, että se on nykypäivänä aivan eri tuntusta. Ei, kun tää on merinovillaa. Tääkin pitäisi olla merinovillaa ja tää tuntuu jotenkin vähän karheammalta. No, en tiedä. Tää on siis tosissaan. Puetaan vaatteiden päälle ja tohkaulankin. Ei tää silleen kutita. Tai no, vauva on aina herkempi kuin minä, mutta kyllä mä nyt uskallan. Ja kyllähän ne on aina sanonut, että TT Helmi on semmonen. Nyt täksi kevääksi pikkuiselle tämmöinen ihanuussöpöläinen. Ja sitten siitä niin voisi mennä asiasta ihan kukkarukkuun, missä se on. Niin mähän sain, siis tää baklavahan on silloin jo syksyllä valmistunut, mutta sitten mä sain pumpulat hankittua siihen. Ja vähänkö siitäkin? Tää on vaan hirveän vaikea näyttää, kun ei ole semmoista pientä päätä tässä sisällä. Niin tämmöset. Eikö se ole sepä? Ai miten niin? Onneksi äiti sanoi, että vaaleanpunasta saa tehdä. Kyllä mä siirryn jossain vaiheessa muihinkin väreihin. On mulla jo vähän tummempiakin värejä. Mut joo. Semmoset. Sitten mä oon vauvalle neulonut muutakin. Ja nyt päästään siihen, että ei oo ihan pelkkää vaaleanpunasta. Tää on ton Flaxin DK-ohjaalla, kun siinä on siis tosissaan vauvasta vaariin. Tai siis aikuiseen. Isompiin kokoihin, niin on sillä ohjalla tehty tämä paita. Onpas mä huonosti sen pinkottanut. No ei. Onneksi ei se vauvan päällä, se näkyy sitten ihan hyvin ja nätisti. Tässä mulla niin, että oiskohan nää mun ootas nyt. Tää on Novitan babyvoolia. Äärimmäisen hyvin marinoitunut tämäkin lanka. Ja niinhän toi baklavakin, siis tämä. Niin tää on sama valkoista kuin tämä täällä. Niin niin. Tämmönen pieni paita. Koossa 0-6 kuukautta se koko oli. No. Täällä on harmaata ja mittua ja valkoista. Mutta en ihan pelkästään vaaleanpunaisella. Oonpas mä pinkottanut tän surkeasti. Ja ihan päin honkia. Älkää kattoko nyt tarkkaan. Mutta. Tämä aloitin jo viime vuonna, mutta sit se jäi henkailemaan tonne noin. Ja nyt se sit sain alkuvuodesta valmiiksi. Nää on niin pieniä ja söpöjä. Mutta mä rupesin just äsken miettimään, että kun siis noihan mun on pakko neuloa leidit järjesti sen Stash Busters 10. Joo. Eli omasta varastosta 10 työtä langoista. Niin mä oon ihan siis jo ennen kuin he on periaatteessa julkaissut, niin mulla on aika hyvin lähtenyt toi oman varaston tyhjennyskäyntiin tässä alkuvuodesta, että sieltä on, hän on sieltä. Nämä molemmat ovat Stashista. Nämä on Stashista. Nämä on Stashista. Että ne. No tää nyt ei siihen mennyt, koska se piti olla tämän vuoden puolella aloitettu. Et, kyllä mä sieltä niinku, kun vähän vaan kaivelee, niin mä löydän. Kyllä. Sitten jatketaan vauvateemalla. Vauvan peitto.
Eli tässä on toinen puoli. En mä tiedä. Mä en näe. Kato, että miten te näette sieltä. Noin. Ja jotta asioita voisi tehdä kauhean helposti, ilmeisesti mä en hallitse sitä hommaa, niin siis mähän tein siitä kaksipuoleisen. Tässä on siis alun perin lähdetty noudattamaan internetin ihmeellisen ravelrystä ilmaisohjetta Inside Out Baby Blanket, jossa niinku toi on ollut Plymouth Yarn Design Studio, on suunnittelija. Niin siinä tosissaan idea on se, että lähdetään täältä keskeltä, lisäillään pirusti ylös ja sit siellä se on ihan yksinkertainen. Mutta koska mä ostin, toinen löytyi suoraan varastosta varmaan, tää on joku hyvin marinoitunut. Ja sitten tämä ostin ihan tätä peittoa varten. Mulla tuli tammikuun alussa semmonen aha-elämys, että tosissaan se vauva syntyy tässä parin kuukauden kuluessa. Ja mä en ole vieläkään sitä peittoa aloittanut. Ja sit mä aloitin se tosissaan ihan jäätävällä tohinalla silloin heti tammikuussa, kun mä olin saanut ostettua sen toinen kerran ja päätettyä, että miten mä sen teen, koska nurjaahan mä en halua neuloa, en ainakaan peiton tai niinku tämmöstä pieneltä edes peiton verrallista. Ja niin. Sitten mä päätin jossain kohtaa, että no ne, että kun mulla on 2 kerää, niin mä teen niinku ensiksi ulkoreunaa ja sitten mä lähden tekemään alareunaa. Ja että mä teen sinne nirkkoreunan. Tämä nirkkoreuna on tehty 2 kertaa, koska miksi tehdä asioita kerran, kun sä voi tehdä 2 kertaa. Mulla siellä jotain hassua tapahtui, niin se lähti niinku kiristää väärään suuntaan, niin oli pakko purkaa ja minähän en ollut siihen tyytyväinen silloin. Sitten purettiin, sitten tehtiin sinne semmonen, neuloin, en mä muista, pujotin merkkilangan, että mä pysyn siinä. Mulla on vähän ongelma se, että mä aina hyppään kierrokselta väärälle, kun pitäisi vaan poimia hirveä kasa. Ja sitten kun tällä yhdellä sivulla on 130 silmukkaa, niin sehän nyt on sitten ihan fakta, että se ei mene niin kuin Strömsössä, se poimiminen. No, siinä mä sitten onnistuin. Ja sitten mä lähdin vaan niinku posattamaan takaisinpäin, eli kaventamaan samaa tahtia kun. Mutta siis fiksu ihminen hän olisi sitten tarkistanut, että joka sivulla on se 130 silmukkaa. Eikä sitten kun ollaan täällä niinku ihan, toi on se mistä on aloitettu, eli siellä on menty oikein. Niin täältä näkee kyllä, kun vähän katsoo, että siellä voi olla jotain kevyttä häikkää. No kyllähän siellä on jotain kevyttä häikkää, kun jossain osioissa oli vähän enemmän niitä silmukoita kuin joissain. Ja sitten niitä vähän kavenneltiin silleen ja purettiin ja kavenneltiin, kun ensiksi tuli semmonen niinku semmonen blop vuori siihen keskelle, kun kavensi niin kuin alun perin oli lisäilyjä. Kyllä meinasi itku tulla taas, kun mietti sitä, että puranko koko hässäkän vai mahtaisiko onnistua, mutta onneksi ei tarvinnut kuin purkaa parikymmentä kierrosta ja sitten siitä lähteä kaventaa. Kyllä toi on ihan, ehkä se vauva ei arvostele sitä, tai kukaan muukaan. Mutta siitä tuli ihan nätti peitto, nätti vauvan peitto. Eikä ole liian vaaleanpunainenkaan. Värit on hyväksytetty äidillä. Ja siitä tuli aika söpö. Ja sitten jännä juttu, siis tänähän olisi pitänyt olla 4-mallinen. Niin tämähän nyt on siis, mä onnistuin pingottamaan tämän suorakaiteeksi. Mistä mä olen aika ylpeä itsestäni. Tää kyllä antaa joka ilmasuuntaan periksi. Mutta tämmönen. Ja valmistui ennen kuin vauva syntyi. Koska huolihan oli, ilmoitinkin vielä myös niin, että sitten pidetään jalat ristissä siihen asti, että peitto on valmis. Ihan niin kuin silloin olisi jotain merkitystä, että onnistuuko se ihan niin. Joo.
päivää 7 aloituksesta on yksi työ taas valmistunut iloisesti. Ja se on tyynepaita. Tämä on siis päätelty, mutta tämä ei ole vielä kasteltu eikä vännytetty, koska siis kyllähän tämä näyttää vähän pieneltä ja tämmöiseltä. Mä taisin tehdä tänne yhdet kerrokset enemmän, että sain pituutta lisää ja sitten mä päädyin tosissaan lyhkäisiin hihoihin, koska kyllähän tää nyt on kiva kesällä. Ei välttämättä ole edes liian kuuma. Sano ihminen, ei ole aina kuuma. Mulla on nytkin aika lämmin. Mutta joo, tämä valmistui. Ja suunnittelijahan tässä on Maria Kostamovaara, nupun. Ja lankoina oli Arvetan tai Filkolanan Fiifi, en mä tiedä miten se lausutaan. Niin tää on Arvettaa. Tämän nimi oli... Onko mä joskus sanonut, että voisiko olla sellaisia nimiä, että mä osaan lausua ne? Tistle Flower, no violetti. Tää on se tummempi violetti, kun siellä on vaaleita ja tummaa violettia niiden värikartassa. Ja sitten tämä on Tilia mohairi. Hirveän kiva mohairi, tykkään kyllä. Ja väri on Rime Frost. Suomenkielinen nimi en tiedä, joku jäätynyt. Sitten tuli aika kiva. Tosi tommonen, kyllä tää aika säpsäkkä kesäpaita on. Mä taisin jo viimeksi kertoa, että kun ihminen ei osaa lukea ohjeita eikä sitä tätä ja no mä en yleisestikään osaa. Mulla aina menee vähän semmosella, kyllä mä tiedän miten tää menee. No en tiedä. Puranpa siis. Joo, sit tässähän mä joudun vähän pari mohairaitaa silloin purkamaan, että kun meni vähän kaikki vankiin. Mutta se mitä mä sovitin tätä jo ennen ennen päättelyä, niin tää venyi ihan kivasti, että se ei ole semmonen kuristus. Ja sitten niin ei se ole ihan näin pieni, että tää venyy ja paukkuu joka taivaan suuntaan, että tästä tulee ihan mukava heti, kun sen vaan saa pinnotettua muotoonsa ja kokoonsa, niin se on aivan sopiva. Aivan sopiva kiva kaveri. Kauhean kiva kesäpaita. Nyt mulla on vaan sit semmonen ongelma, että mistään ei löydy semmoista Otas nyt. Mulla rupesi nyt sit ihan hakkaa tyhjää siitä, että kumpi on mekko ja kumpi on hame. Niin, mulla ei ole hametta. Mulla ei ole semmoista kesästä puuvilla tai pellava hametta. Joo, niin hame. Hame. Että kun hameita myydään, mutta kun hameita myydään vaan ilmeisesti siis nilkkatusina nykypäivänä. Varsinkin jos ne on pellavaa tai puuvillaa. Ja mä en halua nilkkapitusta, koska mä en tykkää nilkkapitosista. Mä olen aina nurin niitten kanssa. Kun ne on lähtökohtaisesti, mä oon niin lyhyt, niin ne on jossain, mä aina kompastelen niihin. Oon siis kyllä käyttänyt. Ja mä tykkään hirveästi tommosista polvipitoisista hameista. Käyttäisin niitä paljon. Ja justiinsa näiden osa mun paitojen kanssa mä tarvitsisin oikeasti semmosen hameen. Että mä saisin niitä käytettyä enemmän ja useammin. Tai sit mä tarvitsisin semmosen, ja ei vaihtoehtoja ole, että ompele itse. Osaisin ommella, mutta mulla ei hermot riitä siihen hommaan. Mikä olisi täältä ylhäältä tyköistuva ja sitten jostain tuosta vyötärän kohdalta se lähtisi levenemään. Mä en ompele. Mutta ehkä mä tarkastelen, mitä toi kädentaitomessut tuolla Turussa antaa mulle tarjoa. Ei mulla kyllä siis mitään hirveästi yli 50 € hamettakaan varaa ostaa. Joo,
Mä tiedän, mä ostan helposti 100 € langat. Mut sit, niin, tää on vähän tämmöstä. Keskusteltiin itse asiassa tuossa töistä justiinsa tästä, että miten kukin priorisoi asioita. Hän oli ostanut semmoisen laukun, joka mun mielestä maksoi tosi paljon. Mutta sitten oikeasti niin, se mihin haluaa priorisoida, niin siihen hän mä aluksi kauhistelin sitä, että mitä hän niin semmoista pienestä laukusta suostuu maksaa niin paljon. Mutta sitten mulla joku tuolla aivoissa klikkasi, että joo, ei hänkään välttämättä ymmärrä, että mä pistän johonkin paitalankoihin ihan helposti 100 €. Et se on se priorisointi, mihin haluaa priorisoida. Ja siis kyllähän jos mulla olisi varaa ostaa se 100 € hame ja 100 € langat, mä olisin tosi onnellinen. Mutta kun mä priorisoin, sitten taas ei. En tiedä. Tämä on tämmöinen ikuisuuskysymys, että kyllähän mä tiedän, että käsityö maksaa mutta niin. Mut sitten taas kun se oma lompakon kokokin vähän vaikuttaa siihen. Mutta ei märehditä sitä asiaa sen enempää. Sitten hei, on mulla vielä yksi. Tämmönen pieni välityö, mutta tääkin on pingottamatta. On valmis. Tein solmupannan tyttärelleni. Ihan, tää on siis kaksinkertainen tämmönen. Neulottu luppaamalla ja ommeltu tuolta. Tässä mulla on siis lankana toi Viking Garnin Alpakka Litten Storm. Tumman harmaana. Tää on tosissaan pingottamatta, niin tää on vähän vielä tämmönen kauhean kivat. Ihan kivahan tää on. Joo. Mä tiedän sen, että kun tää rentoutuu ja antaa vähän myöten, niin en viittinyt tehdä kauhean isoa tästä. Tää oli kans siis semmonen hätäpäissään. Oho, onpas toi tukka kauhean kiva. Siis minneköhän mä olin lähdössä? No anyway, tarvitsin siis semmosen ei-ajatusta vaativan työn. Sitten kun aloitin tämän kauheella hädällä ja paniikilla ja hysterialla, että kun ei mulla ole mitään semmoista, missä ei niinku, mulla oli vissiin silloin just kesken kaikki. En mä tiedä, mutta kuitenkin kaikki oli semmosia, että niihin piti keskittyä. Ja sit mä aloitin tän ihan niinku sillä vauhdilla, että pelkkää putkea vaan ja menoksi. Tästä tulee panta. Sitten jossain kohti, kun oltiin jo lähdetty ja mä tätä tikuttelin, niin sit mä tajusin, että osa mulla on ollut tää peitto. Tämä näin. Helppoa. Ei tarvitse kun muistaa joka toinen. Tää oli vielä niin alussa, että joka toinen kierros lisäillä. Ja se olisi ollut vähän kiireellisempi kuin tämmönen. Mulla saattoi ehkä olla vähän semmonen olo, että mulla on liikaa sillä hetkellä noita keskeneräisiä, kun ei edes pää riittänyt siihen. Mutta sitten taas toisaalta mä vähän ehkä puolustan itteni sillä, että mä olin jo hirveän paljon rajannut tavaraa tänne ylös. Ja mulla oli alhaalla keskeneräisiä töitä ja mulla oli ylhäällä keskeneräisiä töitä ja mulla on kaikki vähän niin kuin silleen vum. Ne on edelleen kaikki vähän silleen vum. Mä joudun vieläkin etsiä tavaroita, kun mä vaan kadotan kaiken. Mut ei. Tää on siis hiljaa hyvä, tulee hiljalle ja muutan tänne. Mut siitä mä oon iloinen, että mä sain noin hyllyt tonne. Siellä on mun kirjoja. Siellä on mun lempparikirjoja. Ja niin ne on niin. Ja tää oli vähän tämmönen, no kyllä sekin nyt sit valmistuu, kun mulla tuli tossa joku semmonen, että pakko ruveta saamaan valmiiksi. Vaikkakin mihin tässä on kiire valmissa maailmassa, varsinkin kun plussaasteet tulee, niin jollain pannalla. Ei toi mun likkane käytä. Se on kyllä semmonen jännä, että välillä silloin on liian kuuma ja sit välillä silloin on liian kylmä ja se on ihan omituinen.
arvatkaa mitä. Siinä oli valmistuneet. Mä luulen, ettei mulla ole kuin 1 tai 2 valmistunut. No on niitä ihan kivasti tässä alkuvuodesta kuitenkin valmistunut. Ja osa jopa aloitettu alkuun. No sukatilaapa se tehdä niissä kauan, kun niitä tekee. Sitten mennäänkö keskeneräisiin? Mennään vaan. 7 päivää 7 aloituksesta on 1 työ enää kesken. Ja se on se Sari Norlundin hulappapaita. Viimeksi kun mä näytin teille sitä, niin siinä taisi olla semmonen tilanne, että mä olin just erotellut hihat. Vai erottelemassa hihoja vai? No, anyway. Nyt se on päässyt vähän pidemmälle. Katsokaa. Hiha numero 1. Ja sitten hiha numero 2. Eli hänessä on hihat tehty. Mä laitan tonne puikkostopparit, niin mä saan näytettyä. Tää on tosin, mä vaihdoin nää lyhkäisemmille puikoillekin nyt, kun se on miellyttävämpi neulo. Katsotaan, miten se vaikuttaa mun käsialaan. Katsokaa, siellä on minun alpakat. Eli mä en tiedä, joo. Oon mä täältäkin saanut jo vähän neulottua. Tidi. Eli on toivoa, että tämä valmistuu joskus. Tää nyt vaan näyttää vähän hassulta tossa. Mutta joo, kyllä se edistyy. Ja sovitinkin tätä tossa noin. Eli ihan näyttää hyvältä, eikä tääkään mennyt ihan älyttömyyksiä, että siitä tulee ihan varmaan passelin kokoinen. Mutta on hän edistynyt jonkin verran. En toi muuten. En mä tiedä. Se nyt vaan näyttää tosta näin vähän hassulta. Mutta joo. Siihen on saatu hihat tehtyä. Nyt tarvis vaan toi helmo posottaa. Ja sit kun joku vielä sen viimeisen vyyhdin jaksaisi. Apua! Mennä jäädä tonne jumeen. Hän nyt asustelee täällä Ruskalehdeltä ostetussa kettupussukassa. Se on kyllä siis itse asiassa tällä viikolla neuloin noi hihat. Että päätin ottaa sen aktiiviseksi tuohon noin. Sitten minulla on kesken ollut alkuvuodesta asti. Mun piti Kiukkulinnun lahjalankakaliin osallistua. Kun tämähän on se, minkä minä sain Ansalta. Tämä ihana lanka. Niin, niin sain lahjaksi silloin viime vuonna. Niin hänestä minä aloitin pipon. Tää on sillä Misan ja Pipon ohjeella tehty, mutta nyt mulla on dilemma. Mä en osaa päättää. Mä teen siis kaksinkertaisen pipon. Ai että tää näyttää tosi tyylikkäältä. Joo. Niin, olen tekemässä kaksinkertaista pipoa tästä. Mutta kun mä en nyt sitten osaa päättää, että haluanko mä siihen resorin. Vai haluanko mä tehdä nirkon. Vai haluanko mä tehdä sitten paluumatkalla ylöspäin. Niin on palmikkoa. Niin että tää olisi niinku se sisäpuoli, koska tässä ei ole tapahtunut mitään. Eli tästä sitten pitäisi lähteä. Ja jos mä teen palmikkoa, niin silloinhan se tarvii resorin. Niin. Tää on nyt sen takia ollut vähän jumissa, kun en mä oo saanut tehtyä päätöksiä. Mä en tiedä mitä mä haluan. Ehkä siitä tulee syksyksi pipo. Mut kauhean ihana lanka, kauhean kiva neuloa. Aina silloin kun mä neuloon sitä kierrokset tai 2. Ja yritän päättää, että mitä minä tässä
ihanassa maailmassa teen. Niin. Mutta joo. Se valmistunee sieltä sitten joskus. Kyllä se tämän vuoden puolella. Sitten niin kuin mä puhuin siitä, että mulla tuli alkuvuodesta semmonen ihan holtiton himo palmikoihin. Kävin Anappilla lukemassa suuri käsityölehteä. Ja sitten kun mulla on tätä, silloin viime syksynä ostin tätä Alisa Wooltimea värissä savupaprika. Ei, tää näyttää ihan väärältä. Tää on siis oikeesti, tää on tosi semmonen, tossa se on aika lähellä oikeeta tämmönen. Kauhean kiva väri. Savupaprika on siis nimi. Niin mä näin sen suuren käsityölehden ohjeen tän, mikä tän nimi on? No, palmikkokaarkepaita oli tällainen joku nimikin. Punottuja neule. Tommonen. Mä tiesin heti, että mä haluan tosta savupaprikasta neuloa sen. Ja sitten minähän, ja tarvii kyllä sanoa, että aika hyvä visio mulla oli. Et nyt tää alkaa ehkä pitäisi sovittaa siinä tilassa, että oho, mikähän silmukkamärkki toi oli. No, se selvinnee. Niin niin. Tää on aika hyvän näköinen tää palmikko toki, kun nää on vähän tämmönen lyhyt palmikko, ei kun lyhyet puikot, niin mut sit tulee nätti. Ohje vaan on, en tiedä mistä, ei sais varmaan haukkua, mutta mutta mä luen teille pätkän tästä ja jokainen saa sen jälkeen tehdä päätelmät. Jatka tarvittaessa sileää oikeaa, kunnes kaarkkojen korkeus on riittävä. Ei se, siis sovittamallahan se selvii, kun se lähtee tekemään ylhäältä alas. Mutta tässä, tosta nyt voisi väittää, että tässä kuvasta niin päätellään, että se on semmonen about 5 sentin väljyydellä tai että se ei ole kauhean tiukka. Kun tässä ei ole mitään mittoja, tai siis on rinnan ympärys, pituus kainalosta helmaan, hihan sisäpituus ja ylähihan ympärys. Tämä ihan oleellinen tieto, että mikä tämän mitta pitäisi olla, niin ei ole. Niin. Ja siis tää on julkaistu tää ohje kirjassa. Mä en siis tiedä, että ihan oikeasti, ja mä tiedän, että ihmiset hehkuttaa tuota Merja Ojanperää ja hänen mallejaan ja näin, ja moni aloittelijakin tekee näitä hänen mallejaan, niin tää on kyllä siis se, kuten huomaatte äänestä, niin mua oikeasti vähän niin kuin ottaa kupoliin. Mut joo. Kyllä sit hieno paita tulee, en mä sitä sano. Mut vähän tommonen niinku leväperäisyys, että tehdään paita ja sit jätetään niinku osa mitoista ihan kokonaan. Siis tokihan ihmiset tekee sen kokoisia, kun ne heille on sopivia. Ja sovittaminen on äärimmäisen oleellista. Mut myös se, että mikä se väljyys on. Että onko se tarkoitus, että siellä on niinku ihan reilusti tilaa täällä kainaloissa. Siis kaikkihan on muokattavissa, en mä sitä sano, mutta niinku apauttia rallaa sinne päin mittoja. Mä tykkään. Minä tykkään. Varsinkin jos mä ostan ihan lehden vartavasti. Okei, lehdessä on monta muutakin ohjetta.
ei siinä, ei sille yhdelle ohjeelle tullut kauheasti hintaa, mutta niinku, jotenkin mulla vähän niinku naista syö se, että jätetään ohjeet tolleen puolitiehen. Ei saisi puhua rumasti, mutta toi nyt oli semmonen taas, mikä suututti. Mut hei, ihan kiva paita siitä tuli. Sitten kun mä joskus jaksan sovittaa sitä. Jos mä jaksan sovittaa, että voi olla, että mä vaan mittaan jostain toisesta paidasta ton ja erottelen hihat siitä. En tiedä. Se on nyt sen takia, koska mua rupes jurpit toi lause niin paljon siinä ohjeessa, että niin eikä siinä myöskään ollut mitään lyhennettyjä kerroksia eikä mitään, mutta se nyt on aika yleistä vissiin. Ja niin ne mä sit säädin sinne jollain tavalla itse heti ton palmikon jälkeen. En mä tiedä minkä takia se oikeastaan edes nyppii mua. Ihan sama. Kyllä mä ne osaan tehdä silleen niin kuin itselleni sopivan kokoiseksi. Se vaan nyppii. Ihmisen aivot ovat hyvin mielenkiintoiset. Minun varsinkin välillä. Välillä ei niin mikään ei tunnu missään, vaikka ohjeesta puuttuisi lauseita tai sanoja tai jotain. Mä vaan... Ja sitten kun mä välillä luenkin niitä ohjeita ihan miten sattuu. Mutta jostain syystä toi niinku... Toi... otti hyvin ikävästi hermostoelimeen. Mutta sellaista se välillä on. Sitten... Siirrytään johonkin vähän iloisempaan asiaan, kun tälleen alkaa oikein ärsytyskiukku. Puhunko mä kirjaneuvoista? Ja ohjeiden lukutaidosta. Tää on taas... Ai kauhea koe. Ei. Tämmöset kauhean söpöt kirjaneuvojen lapaset ovat tulossa. Ovat olleet jo hetken matkalla. Mutta kun en oo sit niinku jaksanut taas edistää, kun tää on semmonen kaavio, mitä pitää tosissaan seurata ihan koko aika. Mut nätit niistä tulee. Tää on siis taas hyvä siis kylläpäs nyt itse asiassa tunnen itseni äärimmäisen tyhmäksi tommosesta yhdestä lauseesta jossain paita-ohjeessa, kun sitten mä en itse osaa lukea ohjeita. Tän lapasen ohje on tämmöisestä Neulo ja Virkka pakkaspäiviin, tämmönen kirja. Tää on kauhean kiva kirja, täällä on tosi paljon kirjaneuleita. Jenny Alderbrandt ja Camilla Alderbrandt, onkohan he siskoksina? Niin kyllä ihminen osaa olla kyllä siis ihmeasioista kiukustu ja sitten ei osaa itse lukea ohjeita. No anyway, siis joo. Tää ohjeessakin on nirkkoreuna tai joku vastaava, se ohje oli ihan hassu, mä tein tän sit ihan omalla tavallaan. No, ensiksi oli se, että neulo 15 kerrosta sileätä oikeeta ja sitten tee nirkkoreuna. Sitten, että käännytään tänne, tee X määrä ja sitten aloitakaa toi ensimmäinen osio tekemään. Ja mä rupesin ihmettelemään, mitä hittoa, että pitäisi varmaan niinku se nirkkoreuna yhdistääkin. Ei. No ilmeisesti tarkoitus oli, että, tai siis ainakin kun täällä näkyy tämmönen yhden kierroksen raita, niin mun olisi vasta siinä kohti pitänyt yhdistää tämä. Se olisi osunut kaikki yksin. Mutta koska minä en osannut jälleenkään lukea sitä ohjetta, niin minä sitten vähän purin ja tein tämmöisen ihan peruslyhyen muutaman kierroksen nirkkoreunan tänne. Ja sitten mä jatkoin posottelua. Ja sitten kun mä olin tässä kohti, niin mä tajusin, että ei herra jumala, täällähän mun olisi pitänyt se että tää koko alkuosio täältä niin olisi ollut kaksinkertainen tästä paranteesta. Ja kyllä se siellä luki. Minä vaan en taas osannut lukea tai ymmärtää tai oijoin asioita tai
joku tuolla aivokapasiteetissa ole. No. Sanoinko mä näiden nimen? Nimi on Aaltolapaset. Mutta kyllä näistä ihan kivat tulee sitten joskus, kun on valmiita. Ja nämä on taas Stash Buster. Tää on TT Helmeen. Vaaleanpunainen ja ruskea. Näistä piti joskus tulla semmonen suffelipipo. On piti. Ei tullut. Onneksi ihminen valokuvaa omat lankaostoksensa ja tekee niistä ehkä jonkin sortin julkaisuja. Koska siis mä olin ihan varma, että mulla on tätä ruskeata on 2 ihan niinku, en mä tästä vaaleanpunaisesta muista, mutta siis kuitenkin, että tätä pitäisi olla 2 kerää. Ja Etin ja Pengon ja mä kaikki TT-helmet on kaikki, mitä mä oon joskus ostanut. Ne on tässä samassa kohdassa. Että mihin hittoa, että kuka muka varastaisi mun lankoja? Ei todellakaan kukaan. Ja että mihin hittoa mä oon sen muka laittanut. Ja ihan varmasti en oo käyttänyt. Sitten mä muistin, että tosissaan mä oon ottanut muuta kuvan näistä, koska siinä on mukana näitä vaaleanpunaisia minulle itselleni. Että mä sitä hämmästelin, sitä värivalikoimaa. Ja sit siellä kuvassa paljastui, että eihän mä ostanutkaan kuin näitä yhden. Ja se kuva oli vuodelta 2018. Eli olihan nämäkin aika saada jo käyttöön. Mut kannattaa kuvata ja kannattaa julkaista, että jos tulee semmonen olo, että missä se on? Minä olen hävittänyt sen. En ollut. En vaan muistanut, kuinka monta niitä oli. Olin saanut jostain päähän. Niin, hei, tässä on muuten tää TT-helmen vyöte. No tääkin sanoo, että tää on merinovillaa. Mutta kyllä se on ihan eri tuntuista. No, en mä tiedä, ehkä ne on sit vaihtanut. Menee tiedä. Sitten mulla on vielä valmiina. Ei kun keskeneräisiähän tässä käydään. Sukan alku. Ei ole tulossa perussukkaa. Minä olen vannonut tälle vuodelle, että perussukkaa en tee. Pitää olla kirjaneuletta, palmikkoa, jotain pintaneuletta, ihan mitä vaan. Näistä on tulossa mun tyttärelleni Hermiones Everyday Sock. En muista suunnittelijaa. Mutta Ravelryssä ilmaisuohje. Aloitin eilen illalla. Lankana tässä on joku tämmönen Woollyhacks Year Socks Color. Tämmönen ihan kiva. Likka valkkasi tän. Me käytiin viime lauantaina Forssassa turisteilemassa, kun mulle paljastui, että siellä on lankakauppa. Ja mulla on semmonen orastava pääsärky koko ajan tuolla jankuttaa. Toki en mä ilman pääsärkyikään mitään muista. Janskun lanka ja Janskun ompelupaja. Joku tämmönen. Jep, Forssassa. Tosissaan lähdettiin sinne turistelemaan, kun kuulin, että siellä on. Kävin muuten sitten ekan kerran pojalla tykönä kylässä. Hän asuu kanssa Forssassa avokkiensa kanssa. Ja tosissaan ne käytiin siellä. Ja sieltä mä sitten ostin tämän. Tai siis tytär valitsi itselleen sukkalangan. Hän on pyytänyt multa valkoisia sukkia ja hän on pyytänyt multa harvaita sukkia. Hän saa siniset sukat. Itse valitsi langan. Ja joo, tähän tulee semmoista ihan helppoa näppärää pintaneuletta. Ajattelin, että on ihan kiva, että tämmönen on, kun on. Kun sitten mulla on myös tossa niinku salaisuusneuleita. 2 kappaletta, joita en näytä teille nyt, koska ne saajat,
Niin toinen ainakin katsoo silloin tällöin. Ja sitten toi mun tyttären pieru jostain syystä, vaikka ei hän itse neulo eikä mitään, niin hän haluaa katsoa äitinsä videoita. En ota sitä riskiä, että hän näkee. Sieltä on siis hänelle tulossa synttärilahja. Ja en ole edes kertonut sille, että mitä on tekemässä hänelle. Aika. Tää mun pääsärky alkaa viemään multa järjen. Mut sen verran mä voin teille vilauttaa lankoja. Toi on muuten siis se, mistä mä teen sitä palmikkopaitaa. Se lanka on muuten, siis se on tässä on sitä samaa lankaa. Se on Alisen Wooltimea. Siis tää on ihan älyttömän pehmeetä. Ja se mallin oikein, ja tää on sukkalanka. Eli tässä on 75% superwash villaa ja 25% polyamidia. Mutta tää on siis oikeasti semmonen niinku... Daiju! Sulla ei ole mitään hätää. Meidän vanha herra oli huutamassa tuossa oven takana. Jos Likka arvaa sen, että mitä näistä tulee, niin sit se arvaa. Mutta tämmöiset värit. Toi on joku ihme peike toi toinen, kun ei ollut harmaata, mutta kyllä se menee melkein harmaasta. Näistä. Ehkä minä sitten ensi kerralla näytän teille, mitä näistä tuli. Tämmöiset on tulossa. Sitten toisesta mä en edes näytä lankoja, koska sit se saa ja varmaan saattaa arvatakin, mitä sieltä on tulossa, jos on tulossa. Jos mä saan niitä ikinä valmiiksi. Katsotaan. Katsotaan, mitä maailmassa tapahtuu. Tämä on semmoinen salaisuusneule. Näitä lankat. Mutta se lanka on siis ihan oikeasti ihan älypehmeä ja siis semmonen... Oi, tykkään kauheasti. Se on 7 veikan vahvusta, tosissaan siis 200 metriä 100 grammalla. Joo. Oon ostellut lankoja alkuvuodesta, semmosia aika peruslankoja, kuten tämä näin oli semmonen. Ja sit sieltä Janskulta mä löysin myös tämmösen, tää on sitä TT Helmeä, baby woolia. Tässä on siis joku uudistus, koska tää on paljon semmoista enemmän merinovillan tuntusta. Tää on joku hömpsykkä vaaleanpunainen, tämmönen tosi, en mä tiedä oikein mikä. Kauhean kiva. Tästä on suunnitelma. Tästä on tulossa ensi syksyksi toi Eino Paklava. Kypärämössy. Vauvalle. Ja sit olin mä ostanut jonkun tumman sinisenkin, mulla on suunnitelmissa neuloa. Joo, en mä kerron sen kohta. No ihan perus Rekian tumman sinisen. Katsotaan saanko mä tosta kirjan päähäni. Niin on suunnitelmissa neuloa täältä. Siis tosissaan olen omistanut tämän Harry Potterin neuleiden taikakirjan jo hyvän tovin. Mutta, ja täällä on kauhean kivoja neuleita, mitä mä sit, no. Esimerkiksi toi Pölläposti ja villapaita, toi on aika nätti. Mä tykkään hirveästi tosta palmikosta, mikä on tossa. Mut näissä oli vissiin vähän ongelmana toi, eikä oo, kyllä koko ajan löytyy. Mutta, niin, tossa. Odotum suojeliuslapaset. Nämä näin olisi tarkoitus neuloa, sitä varten ostin tuohon pohjalle semmoista tumman sinistä. Nimenomaan tumman sinistä, tässä on sitten eri värit, mutta kun mulla on semmoista itse värjättyä vaalean sinivaaleeta lankaa, niin ne sopis hirveän hyvin. Mä päätin, että ne sopii tohon. No en mä saa sitä enää sinne. Niin se sopisi tohon malliin. Päätin. Ne on tulossa varmaan Likalle sitten syksyksi. Sitten samalla kun mä tilasin, siis kun eihän voi pelkkiä tupsuja tilata,
kun postit, niin sitten mä päätin tilata tämmöstä Dropsin limaa, koska ei tää on taas tummempi väri. En mä tiedä missä se näkyy. Niin tätä ostin, kun mä ostin ton sen tosi ihanan vauvanpuvun ohjeen, raunioiset. Ei se one siis ollut, en mä muista. Mutta semmonen haalariohje, tosi nätti haalariohje. Ja tai siis mä olin ostanut jo sen ohjeen ja päättänyt, että mun on pakko tehdä puku. Ja sitten kun mä mietin lankoja siihen, mä en muista, joo, niin. Ja sit mä näin tän Dropsin limalangan. Tää on tosi nätti. Tää on joku miksi. Tää on vähän tämmönen, olisiko tää marjapuuroa lähellä? Tää on niin, tästä on tulossa se. Mutta se on se raunioiset sarjaa se vauvan puku. Se tulee tästä. I have a plans. Mulla on aina paljon suunnitelmia. Ja sitten siis mä oon ohjeita ostanut tosi. Mä en edes sitä muista enää, mitä kaikkia ohjeita mä oon ostanut. Se kun mä ostin sitä Ruskanlehden konjakkia silloin sieltä messuilta, niin sillekin mä ostin ohjeen. Mä ajattelin, että mä tekisin sen Veera Välimäen pavementin. Se on nätti, simppeli paita. Mutta voi olla, että tässä muuten suunnitelmat muuttuu ehkä matkan varrella. Ihan on siis tosi mahdollista. Koska nyt mulle tuli mieleen, että mä oon nähnyt jonkun muunkin ohjeen, mikä iski mua silmään ja mihin se voisi sopia. Mut sit mä oon ostanut niinku kirjoja. Mä ostin tän Lempivillasukat-kirjan. Tää oli meidän Tokmannilla, siis tää maksoi alle 10 €. Ja tää onks tää? Niin, nää on Niina Laitisen malleja. Mut mulla siis niinku noi kansikuvan sukat. Voi vitsi, ne on kauniit. Mä melkein tiedän jo mistä langastakin mä teen. Mulla on käry ja haju ja tuoksahdus. Oli täällä muitakin siis tosi kivoja neuleita. Mut toi oli niinku semmonen, mikä uppos ja kolahti, että mä tahdon tehdä noin sukat itselleni. Että tämmösen kirjan ostin. Täällä oli muitakin palmikkosukkia sun muita, mitkä niinku. Ja Kirjonen ole sukkia, mistä tykkäsin tosi paljon, että ne on varmaan sieltä. Mutta kun en neulo tänä vuonna perus. Katsotaan miten kauan tää päätös pitää. Semmoisen kirjan nostin. Sitten olen siis kattonut paljon podcasteja viime aikoina. Ei podcasteja, kun siis näitä YouTubesta. Niin niin sit hirveästi silloin muutama vuosi sitten, kun ilmestyi tuo Veera Välimäen Raidat-kirja, niin siellä ei ollut kuin sellaisin sen läpi ja kattelin, että blaa. En viitti hankkia tuota kirjaa itselleni, koska ei siellä ole ehkä kuin yksi ohje, jonka haluaisin neuloa. Ja kaikkihan rupesi neuloa Martta-paitaa silloin ja mä olin niinku, että ei kun mekkoa. Never, ever. Ja arvatkaa mitä mä haluan neuloa. Marta. Ja arvatkaa minkä kirjan mä ostin itselleni. Raidat. Koska siis siellä on pari merkkiä. Näkyykö? Siinä on niinku ne, mitkä tällä hetkellä huutaa mulle, että hei, tee meidät. Ja kun mä oon siis, ihmisillä on vilahdellut noita kaikkia. Ei kun Maire, anteeksi, oli Maire Mekko. Näin hyvin mä osaan. Mut siis kyllähän varmaan melkein kaikki tietää sen, mutta siis mä olen nyt jostain syystä päättänyt, että minun pitää saada Maire Mekko. En tiedä vielä mistä langoista tai miten, mutta minä tarvitsen Maire.
Sitten, mikäs tän niin mallin nimi on? En mä näitä opi ikinä ulkoa edes, ne malleen nimiä. Sitten toi Venny. Vennyn helma. Pitsi on semmonen, mikä niinku kutsuu mua ihan älyttömästi. Se on semmonen, se on kolissu hyvin vahvasti. Ja siis oikeastaan melkein ainoa neule, mitä mä silloin aikanaan olisin edes halunnut tehdä, niin oli toi allihuivi. Ja mun piti itse asiassa se, mistä mä tein sen Martta-paidan, niin siitä langasta, mikä oli pohjavärinä, niin siitä piti tehdä alun perin tää alli. Tää oli, mä tykkään yksinkertaista, mutta pientä tommosta. Onkohan toi yksi nurin takareunasta, niin se. Mutta se, mikä niinku sit ennen jo mairee, niin räjäytti mun aivot ihan totaalisesti. Oli siis, mä en muista kenellä mä näin sen, jollain se oli. Hei, missä se nyt on? Et sinä. Olisiko ollut Silmukka rakkaudesta villaan? Niin siis tää Aino. Tää niinku räjäytti mun pään. En tiedä minkä takia, siis hyvällä tavalla räjäytti. Tuli vaan semmonen, että mun on pakko saada toi. Koska siis mulla on nallea paidan verran. Joskus, en muista milloin edes, olen ostanut sitä. Ja sit mulla on noita nallevahvoisia jemalankoja. Kauheat määrät. Mä yhtäkkiä näin tämän kyseisen, että niinku toi harmaa lähdetään täältä ylhäältä. Ja sit nuo kaikki raidat on erivärisiä. Siis. Et siitä tulee oikein semmonen räimykkä. Räjäyttävä, semmonen niin kirjava ja semmonen. Niin. Tämmöisen päätöksen tein. Että siis, joo. Se on niinku semmonen, mikä mulla olisi tossa niinku to-do-listalla melkein heti pian kaikkien muiden jälkeen. En tiedä. Mutta sitten täältä löytyy myös vielä niinku tämmönen Helene-paita. Toi on niinku kaikessa yksinkertaisuudessaan, poksimaisuudessaan kans hirveän kiva. Mähän tykkään siis hyvin paljon yksinkertaisuudesta. Välillä sitten sekaan kaiken maailman kirjoneuleiden ja noitten kanssa, mutta simppeli ja nätti. Mut joo, toi on siis toi. Ja miksi mä haluan sen Mairemekon nyt? Mikä mulla on? Ja kun mä olin niinku, että okei, se on hirveän kivan näköinen kaikkia muiden päällä, mutta ei mulle. Ei. No, anyway. Tosin voi olla, että menee vuosi tai 2, että mä pääsen niin pitkälle. Mutta jokaisella tytöllä pitää olla haaveita. Sitten mulla kävi Ansalla oli Instagramissa, että hän on pistämässä kirjoja myyntiin. Ja sit semmonen hetken mielijohde, kun mä näin siellä, että hän myi tätä Anna-Johannan onnensäikeitä kirjaa. Silleen mä voin ottaa sen. Mä oon siis selannut tämän kirjan muutamaan kertaan läpi. Ja se on ollut vähän semmonen, että no joo, bla. Ei siellä nyt oikeastaan, niin mä en tiedä, ei noista. Ja kuinkas naisen kävikään, tiluliluli. Tässä heti ensimmäisenä tuli Reed-paita. Hän kutsuu minua. Toi kaarrokkeen kuviointi on kauhean nätti. Se olisi kauhean kiva. Ja siis
täällä on muutenkin semmosia, niinku, mitä vois modata itselleen tai jättää jonkun kirjoneulen pois ja tehdä. Ja sitten kun mä tuossa puhuin noista hameista, ja nythän tuossa toi Kiukkulintu julkaisi sen aikuisten haalariohjeen. Ja ei, mä en ole tekemässä itselleni haalaria. En ole todellakaan tekemässä aikuisten haalaria itselleni. Mutta minä ajattelin, että minä modaan siitä itselleni mekon. Niillä. Että se yläosa tulisi ja sitten tekisin polvipituisen mekon. Koska siis minulla on nyt hirveä himo neulaa itselleni mekko. Tai hame. Tai jotain. Mutta kuitenkin semmonen ei-lahkeellinen kaveri. Ja siitä minä päätin nyt sitten, että minä teen siitä mekon itselleni. Koska siis kyllähän jokainen tyttö tarvitsee neulatun lappuhaalarimekon. Eiks vaan? Ja siihenkin varmaan kyllä itse asiassa mulla löytyy langat tuolta jostain minun hyvin syvältä varastoissani. Kävin jo kurkkimassa. Ja sitten tuossa noin mietiskelin sitäkin, että koska väriksi valikoituu todennäköisesti musta, niin musta mulla on siis Adlibriksen Baby Merino mustaa. Mulla on vähän vajaa 500 grammaa. Se ei ehkä ihan täysin riitä, mutta sitten mulla löytyy sitä myös tumman harmaana ja semmosena niinku hailakan vihreänä. Ja mä oon joskus tästä Anne-Johannan kirjan, siinä on tossa on toi pipo. Semmonen ruusupipo. Niin mä oon sitä ruusukuviointia joskus tehnyt yhden paidan helmaa, mutta se sitten päätyi muista syistä purkuun. Niin mä rupesin miettimään, että oisko siinä mekossa aika kiva semmonen ruusukuviointi siinä helmassa. Ja sitten tehdä semmosen vähän niinku frillamaisen. En tiedä. Mun on varmaan, mulla on se hame nyt niinku kummitellut ja ahdistellut mun pienessä päässäni jo hetken aikaa, niin mun on varmaan se otettava seuraavaksi spuikoille. Mut joo. Kyllä. Olikohan mulla nyt niin tämän pipon toi ruusukuviointi on ihan älyttömän nätti. Niin ja sitä mä neuloin. Mä vähän siitä pätkin osia pois ja lisäsin osia ja tein jotain. Mä en muista, siitä on niin monta vuotta aikaa, kun siinä oli vielä semmoinen ongelma, että se yläosa oli jotenkin tosi vääränmallinen ja kokonen mulle. Ja sitten mä olin neulannut se kirjoneulan silleen, että se vähän niinku kirras just tosta kaikista paksuimmalta kohdalta, niin ei ollut kauhean kivan näköinen. Mut sit taas hameen helmassa se voisi olla aika hauska. Eiks vaan? Mut joo, mulla alkaa nyt olla semmonen, olikohan mulla kaikki tässä? Kyllä mulla varmaan alkoi olla kaikki tässä. Mulla alkaa tuo pääsärky olla semmonen niin kuin vähän silmiin kivistää ja humisee tuolla päänupissa. Et varmaan tarvis lopettaa. Ja siitä mun piti sanoa. Mä kävin tänään YouTubessa. Kävin katselemassa siellä mun omilla sivuilla. Siellä on tullut kommentteja. Kauheasti kiitos kommenteista. Mä en oo saanut ilmoitusta niistä. Mä en tiedä, mä en ole vielä tutkinut sitä, että onko mun niinku itselläni jotain ilmoitusasetuksissa vikaa. Anteeksi kauheasti, mä käyn nyt tässä näin, kun mä saan tämän pääkesäry aisoihin, niin käyn kattelemassa ne ja kommentoimassa. Mä oon tosi pahoillani, mutta kiitos kaikista kommenteista. Mä oon just tämmönen, että jos mä saan ilmoitusta, niin en muistakaan kaikki käy kattelemassa kauhean usein enkä aktiivisesti. Ja mä oon tosi epäaktiivinen aina näissä asioissa. Mä käyn tarkistaa, että onko mä jonkun asetuksen säätänyt sieltä väärin tai jotain, koska kyllähän mä niinku haluan ilmoitukset itselleni, että jos sinne joku kommentoi, että mä edes pääsisin reagoimaan niihin jotenkin, mutta
Olen todella pahoillani. En ole tätä todellakaan ilkeyttäni tai tahallani tehnyt ja jättänyt kommentoimatta tai reagoimatta mitenkään. Sen myönnän, että välillä kun mä oon reagoinut siihen, niin sit mä unohdan vastata sinne. Se on ihan mun päästä, mutta nyt en ole käynyt mitään, kun en ole saanut mitään ilmoituksia. Ja nyt ei ole kyllä meidän isäntä tai ilmoittajakaan mulle ilmoittanut mitään, että siellä olisi niinku kommentteja tai mitään. Voi olla, että mä oon joskus sanonut sille vähän kipakasti, että kyllä mä näin. Kyllä mä tiedän, kiitos. Ei tarvitse kertoa. Tarvii sanoa varmaan, että voisit kertoa jatkossa, että kun mä en nyt taas sano niitä. Mut hei, kiitos oikein paljon kaikille kommentoijille. Sitä en tiedä, tuleeko se tänään ulos, huomenna ulos vai vasta viikon päästä ulos. Sehän riippuu ihan tosta meidän tekniikan hallitsijastani. Joo, nyt alkaa sitten niinku päässä humiseen. Joten parempi lopettaa nyt, ennen kuin mä alan itkemään, koska nyt niin rupeaa humiseen tosi pahasti. Hei, kiitos jos jaksoit katsoa näin paljon. Ja kiitoksia kommenteista ja kiitoksia tykkäyksistä ja kiitos, että olet siellä. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!